Hyvät Kotosalla-ohjelman katsojat, tervetuloa taas mukaan. Tällä kertaa teemme broilerikolmio voileipiä ja minulla on täällä niiden tekoon opastamassa Tiina Martoista. Kerropa Tiina nyt ihan lyhyesti, että broilerikolmio voileivät, onko ne niin kuin joku lounasruoka vai iltapala vai mikähän ruoka se on? Se on varmasti pieni välipala tai iltapala. Illan istujais tarjottava. Minulla on tässä broileria, broiler-suikaleita, ja nämä ovat tämmöisiä maustamattomia, ja näitä on tässä pakkauksessa 400 grammaa. Ja nyt tässä vaiheessa aloitetaan tällä broilerien paistamisella, laitetaan ne tuonne pannulle paistumaan. Nyt kun nuo broilerpalat on tuossa vähän ruskistunut, niin laitetaan sinne mausteita. Laitetaan sinne teelusikallinen paprikajauhetta. Ja sitten laitetaan myös teelusikallinen karria. Ja sen lisäksi vielä vähän mustapippurirouhetta. Näin tuli kaunista väriä noihin pintaan ja annetaan vielä kypsäksi tämä broileri, koska broileruokien täytyy olla varmasti sisältäkin kypsiä, että ne on turvallisia käyttää, niin annetaan vielä vähän aikaa kypsyä. Mutta suolaa tähän ei tässä vaiheessa laitettu lainkaan, että pelkkiä mausteita. Nyt broilerisuikaleet ovatkin kypsiä ja tuoksu on oikein hyvä. Nyt seuraavaksi ne siirretään sitten tuohon leikkuulaudan päälle ja aletaan hienontaa niitä. Voiko ne hienontaa jo kuumina ilmeisesti? No kyllä, siinä vaiheessa kun kädet kestää sitten hienontaa niitä, mutta tässä ne vähän jäähtyy sitten samalla ja hienonnetaan ne välillä sinne leivän sisälle, niin ne on kuitenkin tarvitsee olla semmoinen pientä palaa sitten kun sinne laitetaan. Tuossa me kuultiin, että suolaa ei näissä nyt vielä olekaan, eli se suolahan on yksi sellainen asia, sellainen ainesosa, jota niin kuin sydämen kannalta pitää välttää. Se on yksi niitä hankalimpia aineita, joka nostaa verenpainetta ja kaikin puolin kerää nestettä. Mitäs seuraavaksi, Tiina? Minä laitan seuraavaksi nämä broilersuikalle takaisin tuohon pannulle. Ja sitten lisään siihen myös purjoa ja sesaminsiemeniä. Sesaminsiemeniä tähän ohjeeseen tulee 3 ruokalusikallista. Näiden tilalle voi käyttää jotakin muuta tai olla käyttämättä mitään. Niissä tulee semmoinen mukava rapeus siihen kuitenkin. Ja sitten tässä on hienonnettua purjoa, joka laitan myös tuonne pannulle. Siitä tulee hyvää väriä ja on vähän pehmoisemman makuinen kuin sitten sipuli, mutta tavallista sipulia siihen toki voi myös käyttää. Ja vihreää väriä siihen tulee myös tästä tuoreesta basilikasta. Tämä onkin erityisen kauniin näköinen, tämä basilika. On niin tuuhea ja hyvän näköinen ja tuoksu on erinomainen. Leikataan basilikasta noita oksia, aika iso nippu. Ja sitten sen voi tässä samallakin laudalla hienontaa, koska samaan ruokaan tulee myös nämä basilikat, niin hienonnetaan nämä. Tilalle voi käyttää vaikka persiljaa tai tilliä tai jotain muuta vihreää. Mutta varmasti tämmöinen tuore basilikka on hyvä, siitä tulee enemmän sitä makua näihin leipiin. Basilika on minulle aika mieleinen mauste ja olen sitä parvikelaatikossa kasvattanut myös itse. Lisätään basilikat tuonne pannulle. Ja sitten näitä paistetaan pieni hetki tuolla pannulla. Ja sitten minä lisään siinä paistamisen loppuvaiheessa tähän myöskin tuommoista valkosipulituorejuustoa. Se on hapatettu tuote, joka on maustettu valkosipulilla, ja siihen tilalle voi käyttää sitten vaikka smetanaa tai jotakin muuta juustoa.
ja nyt lisätään tämä tuore juusto. Tätä tulee noin 100 grammaa tähän ruokaan. Ja kun siitä suolasta oli kysymys, niin äsken ei lisätty suolaa ja tässä ruoassa ei muutenkaan ole lisättyä suolaa, mutta tässä tuore juustossa on kyllä vähän suolaa, että siitä tulee tämän ruoan suola. Ja nyt tämä tuore juusto sulaa sitten tänne broilereiden ja kasvisten joukkoon, niin sitten tämä täyte onkin tältä osin valmista. Broiler-täyte voikin odottaa vähän jäähtymistä ja sillä aikaa hienonnan tästä salaattia. Tämä on tämmöistä rapeaa hyvää salaattia ja tätä on aika reilusti. Voisitko sinä, Lea, hienontaa leipää minulle avuksi, eli ottaa niiltä niitä kuoria pois? Ja nyt tämä täyte on jäähtynyt aika hyvin. On vielä vähän lämmintä. Tätä täytettä on aika reilusti tähän määrään nähden, että näistä tulee tosi muhkeita ja muhevia leipiä, että on paljon sitä täytettä välissä. Nyt minä laitan tämän tiiviisti tämän broiler-täytteen tähän leipien päälle. Tämä onkin tuota täytettä nyt tosi reilusti, mutta näidenhän olikin tarkoitus olla paitsi semmoisia kevennettyjä voileipiä, niin kuitenkin semmoisia ruokaisia hyviä vaikkapa eväsvoileipiä tai illan istujaisvoileipiä. Nyt mulle tulee tässä vaiheessa mieleen. Kannattaa ihan napakasti painaa sitä leipää kohti sitten sitä täytettä, koska tässä leivässä ei ole nyt paljon tuota sitovaa ainetta, eli sitä tuorejuustoa, niin tämä on tämmöinen aika irrallinen tämä. Niin, ja näitähän ei voideltu, että emme laittaneet niihin mitään voita, emmekä margariinia. Niin. Näistä tulee aika vihreitä leipiä. Näihin voi tietysti laittaa myös sitten vaikkapa paprikaa pieninä kuutioina, ne saa siihen vähän muutakin väriä sitten kuin tätä vihreää väriä. Ja sitten siihen laitetaan ne toinen kerros leipiä. Aha. Vähän näin arvelinkin, että näin tapahtuu. Saa painaa aika tiukasti siihen kiinni. Mm-hmm. Ja seuraavaksi minä laitan tähän toisen leikkuulaudan päälle. Tämä on aika painava leikkuulauta. Ja tähän voisi laittaa jonkun painon vielä. No, kuoriastia nyt jonkun verran painaa, mutta Ei kovin paljon. Siihen voi vielä painavamman painon laittaa ja nyt nämä voisi laittaa jääkaappiin odottamaan hetkeksi. Tiina on nyt nostanut nämä voileivät sieltä jääkaapista pois ja minua tietenkin kiinnostaa, että miten pitkään niiden on siellä hyvä olla, puoli tuntia vai puoli päivää? Leipien kannattaa olla siellä se pari tuntia tai ne voi olla sen puoli päivää tai vaikkapa seuraavaan päivään, mutta ei sen pitempään oikeastaan. Ajattelin, että paprikalla niitä voisi koristella, että siihen voisi vain ihan yksinkertaisesti laittaa paprikasiivun tuohon päälle tai siihen voi laittaa puolikkaan kirsikkatomaatin tai jotain, että siihen saa sitä punaista tai oranssia väriä vähän lisäksi. Näitä broilerikolmio voi leipiähän voimme tarjota mitä erilaisimmissa tilaisuuksissa, illanistujissa, eväinä, alkupaloina tai joskus jos vaikkapa tulee yllätysvieraita, niitä on aika nopea tehdä ihan itse.